Meillä on studiossa Eric Kocher, liiketoimintajohtaja Accountor. Tervetuloa ja huomenta. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Sinäkin pääsit sitten Sannan ja Samin kommentoitavaksi oman esityksesi jälkeen. Ja sun oma esitys, niin puhut siis arvonluonnin muutoksesta ja työn uudelleen organisoimisesta. Niin miten arvonluonnin muutokseen vaikuttavat tekijät näkyy työssäsi tänä aikana? No ennen kaikkea se näkyy uuden yhteisen suunnan määrittämisessä ja toiseksi tärkeä tekijä on uuden arvon rakentaminen ekosysteemeissä, joita on meidän asiakkaat, meidän omat osaajat ja meidän partnereiden osaajat ja teknologian valjastaminen tämän kehityksen uudeksi ajuriksi. Siinä on aika paljon asioita. Jännä kuulla muuten, miten tämä koskee Ellaa ja mua myös. Jäädään kohta kuuntelemaan, mitä Erik sanoo. Kyllä. Ja pitemmittä puheitta. Sulla on hyvä esitys tulossa, niin ole hyvä, Erik. Kiitoksia oikein paljon. Kiitos. Oikein hyvää huomenta omasta ja Accountor-tiimin puolesta. Upeata keskustelua aikaisemmin tuossa Samilta ja Sannilta ja kysymys, että voidaanko historiasta ottaa oppia. Ray Dalio, joka parhaiten tunnetaan maailman suurimman hedge fundin perustajana, ainakin väittää, että historian kautta voidaan ottaa oppia, mutta saattaa olla, että pitää mennä aikasarjassa jopa 500 vuoden päähän. Ja tänään me ollaan tekemässä sen tyyppinen tarkastelu ikään kuin pikakelaten noin 1000-luvulta tähän hetkeen. Ja yritetään erottaa se, mikä on merkityksellistä merkityksettömästä. Ja mitä Ray sanoo on, että ajat, joita me eletään tällä hetkellä, ovat radikaalisti erilaisia kuin mitä me olemme nähneet meidän elinaikana, mutta hyvin samanlaisia kuin muina aikoina historiassa. No, työn tekemisen keskeisin organisoitumisen muoto nykyajan ihmiselle on yritys ja ennen kaikkea osakeyhtiö. Mutta harva mieltää, että kyseessä on suuri innovaatio, joka oli omalta osaltaan muuttamassa maailmaa. Tällä innovaatiolla on pitkä ja vaikea alkutaival ja se joutuikin historiansa aikana useita kertoja sopeutumaan kulloisenkin yhteiskunnan vaatimukseen. Ja kuten usein innovaatiot, ne syntyy tahattomien seurauksien lopputuloksena. Ja sen jälkeen leviää kaikkialle maailmaan ja on kaikkien yhteisesti hyödynnettävissä. Sana company tulee englannin kieleen sanasta companio, joka on latinaa ja tarkoitti alun perin pieniä italialaisia Firenzen seudun yrityksiä, joka toimi perhepiirissä. No sitten sana compagnia koostuu kahdesta sanasta, joka on com, ja se tarkoittaa yhdessä jonkun kanssa, ja panis, joka tarkoittaa leipää. Ja näin me saadaan compagno-sanan alkuperä, joka tarkoittaa hän, jonka kanssa jaat leipäsi. Eli yritystoiminnalle on voimakas yhteisöllinen luonne ihan sen alkuperäisessä DNAssa. Ja mä uskon, että se on se, mitä me myös tässä ajassa nähdään yhä enemmän. No, ihmiset ei kumminkaan aina ole organisoinut toimintaansa yritysten kautta, vaan viljeltiin maata, käytiin kauppaa. Ennen kaikkea näille ajoille tyypillistä oli se voimakas yhteisöllisyys. Talousjärjestelmässä ei ollut erotettu toisistaan tuottajaa ja myyjää, vaan käytännössä markkinoilla oli luottamusta siinä, että nämä osapuolet tunsi toisensa. No, se, milloin asiat muuttu, oli meriteiden löytäminen. Se muuttui koko skaalaltaan, toiminnaltaan ja voidaankin sanoa, että modernin yrityksen fundamentit luotiin näinä vuosina. Mitä se tarkoitti tavaravirroissa, ja se oli tarkoittanut jo Rooman ajoista asti, oli oikeastaan, että arvomitallit virtasi Euroopasta Aasiaan. Ja nyt ne luksustavarat pääsi ensi kertaa massana Euroopan markkinoille. Ennen kaikkea tämän yritysstruktuurin vahvuuksia olisi se, miten ne käyttää teknologiaa, se, miten ne käyttää skaalaa ja ennen kaikkea se, miten riskiä voitiin jakaa uudella tavalla ja myöskin pörssikaupan alkaminen.
No teollisesta vallankumouksesta ehkä tärkeää huomioida on se, että teollinen vallankumous pääsi oikeastaan vauhtiin vasta silloin, kun ihmiset löysivät uusia tapoja hyödyntää näitä teknologioita tai jäsentää työtapoja uusiksi, niin kuin Frederick Taylor teki. Informaatiovallankumous muutti kokonaan sitä tapaa, miten tietoa käsitellään ja loi pohjan meidän uudelle internetpohjaiselle taloudelle. No se aika, missä me varmaan nykypäivänä ollaan, jos me ollaan lähdetty liikkeelle tältä kykykeskeisestä ja teknologiakeskeisestä lähestymistapasta, on taas me ollaan lähempänä ihmistä ja yhteisöä tämän uuden verkon kautta. Ja se iso kysymys meille on, miten me otetaan tämä teknologia meidän työkaveriksi ja millaisia mahdollisuuksia me annetaan meidän henkilökunnalle oppia rakentaa näitä uusia innovaatioita, mitkä ihmisten toimesta kumminkin tulevaisuudessakin rakennetaan. No sitten jos me katsotaan kansantalouksia, bruttokansantuotetta vuodelta 2008 asti, me nähdään, että Aasian taloudet oli aivan huikeita. Ja ehkä tämä iso kysymys on, että miten lähdetään takamatkalta kärkikaartiin. Ja jos katsotaan, mitä Englannissa tapahtui, tuo keltainen alue siinä, niin puhutaan aivan massiivisesta muutoksesta. Ja tämä yritysmuoto oli tehokkaampi keino hallinnoida minkään tyyppistä toimintaa ja struktuuria kuin mikään aikaisempi järjestelmä. Kiinassakin oli valtavia isoja yrityksiä, mutta ne oli valtio-omisteisia ja ne oli vaan tehottomia. Sama koski Espanjaa ja Portugalia. No sitten jos katsotaan totaali BKT-näkökulmasta, niin me nähdään hyvin pitkälti, että BKT kehittyi 1000-luvulta 1800-luvulle suoraan suhteessa väkilukuun. Mutta sen jälkeen teollistuminen näytti meille ensimmäisen harppauksen. Teollisuudesta lähdettiin siirtymään palveluihin 50-luvulta 70-luvulle uusi. Ja sitten tämä täysmuotoinen palveluohjelmistotalous. Ja me ollaan uuden tyyppisessä kulmakertoimessa. No Ronald Coase, joka on Nobel-palkittu taloustieteilijä, julkaisi Ekonomikassa 1937 raportti, missä hän tutki, että minkä takia yrityksiä on olemassa. Ja ensimmäinen tietysti havainto on, että täydellisillä markkinoilla ainakaan suuren mittaluokan yrityksiä ei tarvittaisi. Se Ronaldin löydös tässä oli, että yrityksiä tarvitaan silloin, kun transaktiokustannukset, jotka liittyy kaupankäyntimekanismiin, on suuremmat kuin mitä yrityksen pyörittämisessä tarvittavat hallinnon ja byrokratian kustannukset on. No mitä meille on sitten tapahtunut tässä viimeisten vuosien aikana teollistumisen jälkeen, on, että yritysten kautta me ollaan onnistuttu merkittävästi alentamaan transaktiokustannuksia. Ja se on onnistunut muun muassa skaalaamalla ylös liiketoimintaa ja operaatioita, vähentämällä ja jakamalla riskiä, sitouttamalla eri sidosryhmiä, työntekijät, osaajat. Eli puhutaan niin kuin dynaamisesta verkostosta. Ja sitten ennen kaikkea tämä omistaja-arvon maksimointi on ollut se tekijä, joka on mahdollistanut ja joka on ohjannut sitä meidän pääomaa sen tuottavimpiin suuntiin kuin näissä aiemmin hallinneissa isoissa talouksissa. No mitä se tarkoittaa sitten meidän organisoinnin kannalta tulevaisuudessa? Paul Baran vuonna 1964 teki Yhdysvaltojen ilmavoimille selvitystä siitä, miten telekommunikaatioyhteyksistä voitaisiin tehdä resilienttimpiä ja toimivimpia sodan aikana. Ja sitä hallitsi tämmöinen vanha keskitetty malli, missä se data lähti täältä keskuspisteestä ja se oli hyvin haavoittuvainen. Hän esitteli tämmöisen hajautetun verkon ja siinä on useita pisteitä, mistä tämä data liikkuu. Eli huomattavasti tehokkaampi malli. Mutta se varsinainen läpimurto, mitä hän esitteli, oli tämä jaettu verkko. Ja tämä on oikeastaan internetin ensimmäinen esiaste. Ja hän kehitti tämmöisen paketointiteknologian, minkä avulla data, sanotaan vaikka kuva, voidaan paketoida pienemmiksi palasiksi ja lähettää tämän verkon kautta niin, että se osoitteen mukaan yhdistyy vastaanottajaksi. Eli käytännössä se voi kulkea voi kulkea mistä tahansa ja missä järjestyksessä ja vastaanottajalle yhdistyy alkuperäiseksi dataksi. Ja niin kuin sanoin, niin tämä on internetin alkuperäinen tai ensimmäinen aste. No mitä tämä tarkoittaa sitten liike-elämän kannalta on, että viimeiset 60 vuotta me ollaan rakennettu
teknologista alustaa, joka on merkittävästi alentanut näitä transaktiokustannuksia. Ja jos me ajatellaan organisaatioita, tämä vanha, ehkä tayloristimainenkin, hierarkisesti ohjattu organisaatio on vaan todettu liian hitaaksi. Se reagoi liian hitaasti ympäristön vaatimuksiin ja muutostarpeisiin sekä ei ota sitä osaamista täysmittaisesti käyttöön, mikä meidän osaajilla eri organisaatioissa on. No sitten alustojen puolelta on jo pitkään tunnistettu erilaista potentiaalia, mitä näihin uusiin alustoihin toimii. Ja ennen kaikkea nämä alustat on internetinfrastruktuurin päälle rakennettuja palveluita, jotka pyrkii tehokkaasti kohdistamaan sidosryhmät toisiinsa ja sitä kautta rakentaa näitä uusia palveluformaatteja korkea-automaation päälle ja ennen kaikkea sillä tavalla, että se on merkityksellistä näitä palveluita käyttäville ihmisille. No sitten se kolmas muoto on nämä luovat verkostot. Ja niistä ehkä valtavin ja hienoin struktuuri on tietysti Linux-hanke, missä täysin verkon ulkopuolelta tulleet nuoret opiskelijat, haastomarkkinajohtajat ja käytännössä avasi myöskin mahdollisuuden näille avoimen lähdekuurin ohjelmistoille, mitkä on vauhdittanut tätä muutosta, mitä me kaikki tänä päivänä nähdään. No se toinen tekijä on tietysti, että organisaatioiden täytyy sopeutua toimimaan näissä uusissa ekosysteemeissä, mutta myös meillä on toinenkin riski organisaation näkökulmasta, mikä liittyy henkilöihin. Eli mehän ollaan nähty, että erityyppisiä crowdsourcing-alustoja on ollut käytössä. Puhutaan joukkolainotuksesta, lääkeyhtiöt kehittää lääkkeitä, uusia molekyylejä. Mutta myöskin osa ihmisistä saattaa tulevaisuudessa tehdä työtä enemmän näiden verkkojen kautta. Eli saattaa olla, että tekee osan työpäivästä Uber-lähettinä, Volt-kuskina, mutta myöskin voi olla, että tämmöinen yrittäjyys verkon kautta ja verkon kautta tapahtuva tunnistautuminen ja se varmuus, minkä se mahdollistaa, niin saattaa lisääntyä. Sitten ehkä se kolmas viimeinen puoli, mitä näihin uusiin verkkoihin voi liittyä, on se, että yksi yksittäinen henkilö voi halutessaan tehdä sen saman työn, minkä iso organisaatio on saattanut tehdä. Ja se on tietysti semmoinen haaste, mitä yrityksissä täytyy tarkemmin miettiä, miten sen kanssa pärjätä. No miten tästä eteenpäin? Mihin asioihin kannattaisi keskittyä? Ensimmäiseksi on näiden uusien ekosysteemien rakentaminen ja niissä arvon rakentaminen yhdessä henkilöstön kanssa, rakentaa ja vahvistaa sitä omaa yrityskulttuuria. Yrityskulttuurihan on ainut kilpailuetu, mitä ei voi ostaa markkinoilta. Sitten se toinen tekijä on keskittyä siihen, missä yritys voi olla maailman paras. Ja kolmantena automatisoida kaikki, mikä on automatisoitavissa. Sitten ulkoistaa kaikki, missä ei voi saavuttaa muuta kuin lineaarista hyötyä. Että niin kuin siitä bruttokansantuotteen kasvustakin nähtiin, niin me ollaan siirtymässä kohti taloutta, mikä on eksponentiaalinen ja missä uusien tekijöiden lisääminen, uusien ihmisten luominen tähän verkkoon lisää meidän kasvumahdollisuuksia, kun vanhassa maailmassa kasvu rajoittu jossain vaiheessa tietyn kokoluokan jälkeen. No sitten ennen kaikkea meidän ihmiset, meidän osaajat on niitä henkilöitä, jotka tulevaisuudessa luo niitä uusia ratkaisuja, uusia teknologioita. Ja ennen kaikkea se on semmoisten alustojen ja sellaisten toimintatapojen rakentamista, missä näitä uusia teknologioita otetaan käyttöön. Ja se, minkä mä ajattelisin tässä loppuun vielä sanoa, niin meidän parhaat työkaverit on ne meidän teknologiat. Ja ennen kaikkea meidän yhteisöissä ja kulttuureissa annetaan myös meidän osaajille se itsevarmuus ja rohkeus käyttää ja myös kutsua tätä uutta teknologiaa heidän kollegoiksi. Mutta tässä vaiheessa mä haluan kiittää teitä kaikkia ja siirtää puheenvuoron Sannalle ja Samille. Kiitos Erik. Mä en nyt ihan vielä ota itselleni, että ne
parhaat kaverit toista teknologiaa, vaikka kuulosti upealta. Mitäs Sami, mitä ajatuksia tuli? Tämä oli mielenkiintoista. Tämä on aina mukava, kun käydään vähän pidempää historiaa lävitse ja mun mielestä on niin kuin hirveän hyvä peilata sitä, että missä vaiheessa itse asiassa nyt ollaan. Ja jos katsotaan niin kuin ihan vaan vaikka vaihdannan näkökulmasta, niin me tiedetään, että tämä rahan käsite, se tietyllä tavalla keksittiin silloin, kun antiikin Kreikassa piti sotia rahoittaa ja sitä kautta niin kuin talous tehostui. Toinen vaihe oli varmaan siinä vaiheessa, juuri niin kuin tässäkin mainittiin, että tämä niin kuin yritysten kirjanpitokäytännöt 1300-1400-luvun vaihteessa niin kuin arabialaisten numeroiden myötä hivenen niin kuin kehittyy ja me saatiin yrityksistä lisää niin kuin dataa, että tuli yhdenmukainen järjestelmä. Ja kolmas vaihe ehkä varmaan niin kuin tämän maksannan osalta niin on ollut ehkä sellainen niin kuin kassakoneen keksiminen 1880 Yhdysvalloissa, että ei enää pystytty vetämään välistä samalla tavalla. Ja nyt sitten mun mielestä on menossa tietyllä tavalla 4. vaihe, eli meillä tulee mobiilimaksaminen, meillä on kryptovaluuttoja ja tietyllä tavalla tämä niin kuin koko ajan kertyy enemmän informaatiota. Ja se toki mahdollistaa, mutta siinä on myös sitten tietysti mietittävä näitä riskejäkin, kun mietitään, että digivaluuttoja kehitellään ja muita, että mitä tämä tuo tullessaan. Mutta että selvästi ollaan nyt jossain uudessa kiinni ja se tuli tässä esityksessä hyvin kyllä esille. Se mitä taloustieteen puolella on paljon pähkäilty, on se, että tämä ihan niin kuin Erik sanoi, niin tässä on tämä niin kuin lupaus tästä eksponentiaalisesta kasvusta, ja että kaikki skaalautuu ja saadaan niin kuin, taloustieteen termeillä tuottavuushyötyjä, mutta ne ei ole vielä realisoitunut oikein. Mistä ihmeestä tässä on kyse? No tässähän tietysti on käyty niin kuin pidemmän aikaa tätä keskustelua, että se tuottavuuskasvu on edessäpäin ja osa näkee, että me ei tulla sitä enää nyt saamaan. Ja mun mielestä mä oon ehkä niin kuin huomannut nyt varmaan tämän koronan myötä niin kuin viimeisen vuoden aikana, niin on tullut enemmän niin kuin sitä näkemystä, että tämä itse asiassa saattaakin lähteä tästä. Ja jos miettii, mitä niin kuin vuosi sitten tapahtui, että digitalisaation hyödyntäminen on niin kuin yhteiskunnassa löynyt täysillä läpi ja ennen kaikkea globaalisti, että ei ole mikään paikallinen juttu, niin kyllä me on siinä mielessä niin kuin hyvin, voisi sanoa jopa niin kuin optimistinen tämän kaiken suhteen. Joo, no mulla on kyllä sama, että mä oon ehkä perusluonteeltaan niin optimistinen, että mäkin ajattelen, että se tuottavuushyödyt on niin kuin tulossa. Että eihän tässä niin kuin Erikin esityksessäkään, niin eihän ne aikaisemminkaan ole tullut hetkessä. Just että näin. se täytyy tavallaan saada se kone käyntiin. Mutta me palataan taas studion puolelle tässä vaiheessa.